Helsingin kaupunginkirjasto on ollut alusta lähtien Hubletin kanssa kehittämässä tätä ratkaisua. Ja noin 4 vuotta sitten otettiin ensimmäinen malli käyttöön ja siitä lähtien kehitys on ollut huimaa. Kirjastolle on erityisen tärkeää ollut, että Hublet hoitaa tietosuojan erittäin hyvin. Telakkaratkaisu automaattisesti poistaa kaikki käyttäjien tiedot, eikä henkilökunnan tarvitse puuttua tähän millään tavoin. Toinen tärkeä tekninen ratkaisu on ollut itsepalvelumahdollisuus, eli Hubletin kanssa yhteistyössä on tehty integraatio kirjastojärjestelmään, jonka ansiosta asiakkaat voivat lainata Hubletteja ilman henkilökunnan väliintuloa, mikä puolestaan vapauttaa meillä henkilökuntaa enemmän palvelemaan asiakkaita henkilökohtaisesti kasvokkain rutiinitehtävien poistuessa. Helsingin kaupunki harkitsee Hubletin käytön laajentamista mahdollisesti nuorisotiloihin kuin myös liikuntapaikkoihin. Nuorisolle sopisi erittäin hyvin tällainen laite, jossa myös voidaan tietosuojasta olla varmoja. Oodessa asiakkaat ovat löytäneet Hubletit erittäin hyvin ja niitä on lainattu käyttöön yli 1000 kertaa kuukaudessa avajaisesta lähtien. Suosittelisin Hublettia erityisesti pienemmille kirjastoille tai sellaisille organisaatioille, joilla ei ole erityisen vahvaa ICT-infraa taustallaan, koska Hublet on valmis avaimikäteen palvelu. Kirjaston asiakkaat voivat käyttää Hublettia netin selaamiseen, videoiden katseluun, musiikin kuunteluun ja kuin myös kirjaston oman e-aineiston selaamiseen.